kuin liian moni on joku. Niin se saattaa olla. Nehän sanoo, että parempi myöhään kuin ei silloinkaan. Mutta me aloitellaan Jumalan armon läsnäolossa ja Jeesuksen nimessä, ja silloin me tiedetään myöskin, että Jeesus on täällä meidän keskellä. Ja vaikka maailman myrsky pauhaa ja korona yrittää järkytellä rauhaa, niin siitä ei saadaan syvällä sydämessä tuntea sitä Jumalan rauhaa. Että tiedätte sen, että sitä ei niinku heiluttele mikään. Ja nyt kun teitä on siellä netin ääressä, niin jakakoon joku sinne papiksen sivulle tämä myöskin, kun ei taas antanut mennä sinne papiksen sivulle live-lähetystä laittaa. Jakakoon joku sinne ihmeessä, niin sä olet niihin, jotka sieltä kautta seuraavaa. Mutta minusta on semmoinen älyttömän hyvä ajatus, että Jumala ei ole kulttuuri, eikä aika, eikä tapahtuma sidonnainen. Jumala on muuttumaton nyt aina ja iankaikkisesti. Ensimmäistä ja viimeisten luona hän on sama. Eikä tosi hyvä, eikä niin kuin torin patsalle, että kohta sammalta kasvaa, vaan Jumala on muuttumaton. Ja hänen sanansa on muuttumaton. Ja mikä kaikista mukavinta, kun hän ei ole kulttuurisidonnainen, niin hän myöskin, koska me ollaan Jumalan kuva, tarkoittaa sitä, että ihmisen sisikunta ei ole myöskin kulttuurisidonnainen. Vaikka meidän ajassa on kauheasti kaikenlaista hömppää, niin siitä he ihmisen sisin syvällä sydämessä, siellä sisimmässä kaipaa Jumalaa. Ihmisellä on semmoinen taipumus palavella jotakin suurempaansa. Ja voisiko sen suurempaa olla kuin sitten kaikki valtias Jumala? Niin. Mitä palavella? Ei siinä niin kuin paljon sen enempi enää voisi olla. Ei. Niin, siksi tarjottaa tänäkin iltana ihmisille mahdollisuus luottaa suurempaansa. Ei tämä ihminen kovin kummonen vaeltaja tällä maan päällä on, kun joku joskus pullisteli, niin minä sitten sanoin, että kun minä tuolla 12 kilometrissä melkein parrailla on lentokoneessa ollut, ja minä olen katsellut maahan, niin ei ole yhtä suurmiestä näkynyt. Kaikki on pieniä, kun ei niitäkään vähän se erota. Mutta Jumalan silmät tarkkaa kuitenkin maan piiriä, nähdäkseen, että onko ketään ymmärtäväistä, joka etsisi Jumalaa. Ja Jumala sitten kyllästyi siihen hommaan ja sanoi, että kaikki on pois poikenneet. Kukka ei etsi Jumalaa. Siksi mä lähetin Jeesuksen ja nyt Jeesus etsii eksyneitä. Meitä pieniä ihmisiä piipertäjiä tätä maan päältä. Ja tämä ilta voi olla semmoinen, että Jeesus etsii meitä. Ei huhkuilla niin kuin Aadamille ja Eevalle, että missä olet ihminen. Ja myös sitten yritetään verhoittua jonkun lehmän taakse, että täällä sitä on piilossa. No. Kyllä taivaan isä ymmärtää meitä meidän pakomatkalla. Mutta jos tämä ilta olisi semmoinen ilta, milloin niin saataisiin tulla takaisin siltä pakomatkalta. Ihan reilusti tulla taivaan isän luokse ja sanoo, että tässähän minä olen. Ja hän jo vastaa juokseen sitten näin se tuhlaajapojan kertomus opettaa sen. Mutta jos tuntuu siltä, että alkaa niin kuin voimat puuppua ja ei ennen jaksa ja ei oikein kehtoa. Ja en tiedä, mitä tässä oikein tekisi. Ja seurakuntahin tuntuu välillä niin, jotta menisikö sinne vai eikö menisi. Ja tämä laulu rohkaisiko meitä sitten vähän jatkamaan. Ja kun tuossa vielä yhden ajatuksen sanon, kun mietin sitä tätä nykyajan ihmisten käytöstä. Kun aika monesta suusta on nyt kuulu, että kun johonkin on tarttunut tämä korona, no se nyt ei näky terveille ihmisille oikeas plussa, niin ensimmäisenä on seurakunta tuomarin pöydälle. Sieltä se tarttu. Ja sitten kun tuolla kauppapuotissa kahtoi, niin siellä mies kävellöi hetelmähylly ohi ja ensin yski kätteen ja sitten kaikki mantarinit käypi läpi ja puristellaan niitä, että onko ne nyt sitten kaikki ihan kunnossa. Seuraava tullut maskin kanssa ja kerejää kassiin ne mantarinit sitten päältä. Ja minä olen kotona ja riissuu sitten maskin ja rupeaa syömään niitä. Niin voit melkein arvata, että se on suoraan suuhun menneeseen.
äskeinen yskiminen, mikä tapahtui vajaa minuutti sitten, kun edellinen asiakas kävi yskimässä sinne mandariin. Tämä on ihan todistettu tapahtuma tuosta S-marketista. Mutta sitten kun korona on, niin iskin, niin sanotaan, että jo seurakunnasta se tarttuu. Vaikka se ei tarttunut täällä 20, kun meitä oli kolmella, yhdessä oli korona, niin yhteenkään meihin ei tarttunut. Ei kannata ihan sitä Jumalan työtä ensimmäisenä olla sanomassa, että no sieltä se tulla. Kyllä. Laulettaan tämmöinen laulu, ja tämän laulun jälkeen oli puhe Eeva sitten tuoda jotakin ajatuksia. Taistelujen heltehessä monen mieli masentuu. Koetusten tulen kautta kirkkauteen aukee tie. Kristus sinne täältä meidät kohta vie. Jatka vielä, älä hellitä ja lakkaa. Jatka vielä, älä uuvu kesken matkaan. Jatka vielä, tuolta hämöttää jo lupausten maa. Siellä voitto kruunui meidät palkkaan. Sanan lupaukset saattaa täällä taivas matkaajaa. Tuolla jossain pilven päällä on uusi taivas, uusi maa. Käsi kädessä kun sinne yhdessä näin kuljetaan. Matka päättyy taivaan. Jatka vielä, älä hellitä ja lakkaa. Jatka vielä, älä uuvu kesken matkaa. Jatka vielä, tuolta hämättää jo lupausten maa. Siellä voitto kruunui meidän palkitaan. Jatka vielä, älä hellitä ja lakkaa. Jatka vielä, älä uuvu kesken matkaa. Jatka vielä, tuolta hämöttää jo lupausten maa. Siellä voitto kuului meidät palkitaan. Ja Eeva oli. Eikö ollut hyvin rohkaisevaa? Esittää sulle vallan sen ja vähän paremmin. Niin. Näin ja panna noihin kynttilät vielä raapastaan tuli niihin, vaikkei ne poltakkaan. Ja... Käyn kohti sinua, oi herrani, tietäni viitoittaa pyhä ristisi. Virteni matkalla soi täynnä toivoa, käyn aina herrani kohti. Sinua. Kun päivä pilvinen tien pimentää, kun synkkä raskas yö usein yllättää, niin katse kaipaavan taivaalle kohotan. Käyn aina herrani kohti sinua. Suo, että näkisin tien taivaaseen, vaikka se peittyisi vaivan murheeseen. Lohduta sanalla,
Uskoa vahvistaa, käyn aina Herrani kohti sinua. Kun taival päättynyt on päällä maan, käyn luokse Jeesuksen riemun ihanaan. Ei tuska yltä voi, kirkkaana laulu soi. Käyn aina Herrani kohti sinua. Siinä on vanha virsi, vaan siinä on ihanat sanat. Ja kun minä ajattelin tätä hetkeä, niin tuo sana tuossa virressä, niin eikö herättänyt sinua kaipaamaan taivasta, kaipaamaan Jumalaa? Sillä on olemassa kaksi päämäärää, taivas ja kadotus. Ja tänä päivänä tuolla kohtasi erään henkilön, niin keskusteltiin siinä, niin hänkin sanoi, että kun ikä on tullut ja pyörätuolia työnsi, niin sitä eri lailla ajattelee kuin nuorena, että täältä lähdetään. Niin minä kysäsin, että oliko sulla vanhemmat uskossa. No äiti oli, no isä sitten vanhana muuttui. Näin se on. Mutta ystäväni sinä, joka kuuntelet, onko sinulla vanhuutta? Et voi sanoa, että minä sitten vanhana käännyn, koska me ei tiedetä. Ei tulla sotaa tilanteissakaan ne ihmiset tiedä, mitä huominen päivä tuo tullessaan. Että kannattaa jo varmistaa, missä vietät iän kaikki suutesi. Ja kun minä ajattelin tätä hetkeä, niin tuli tämä Luukas 16, 19 ja eteenpäin. Oli rikas mies, joka pukeutui purppuraan ja hienoihin pellavan vaatteisiin ja eli joka päivä ilossa loisteliasti. Mutta eräs köyhä nimeltä Lasarus makasi hänen ovensa edessä täynnä paiseita ja halusi ravita itseään niillä muruilla, jotka putosivat rikkaan pöydältä ja koiratkin tulivat ja nuolivat hänen paiseitansa. Niin tapahtui, että köyhä kuoli ja enkelit veivät hänet Abrahamin helmaan ja rikaskin kuoli ja hänet haudattiin. Ja kun hän nosti silmänsä tuonelassa vaivoissa ollessa, näki hän kaukana Abrahamin ja Lasaroksen hänen helmassa. Hän huusi, sanoi, isä Abraham, armahda minua, lähetä Lasaros kastamaan sormensa pään veteen ja jäähdyttämään minun kieltäni, sillä minulla on kova tuska tässä liekissä. Siinä on ote, mitä on sitten tuonelassa olla, kova tuska. Ja tässä tapauksessa näki sen kaverin Lasaruksen, joka oli hänen ovensa edessä maannut täynnä paiseita. Ja koirat olivat sitten ne sosiaalityöntekijät, jotka nuolivat hänen paiseitaan. Ja ehkä sieltä joku leipäkannikka viskattiin sitten, että elämä jatkui. Mutta ei se rikkaus meitä pelasta eikä vie kadotukseen, eikä samoin köyhyyskään, vaan se, mitä me on tehty Jeesukselle. Ja sen jälkeen, miten me elämme. Jos on varallisuutta, niin elämme Jumalaa palvellen, Jumalaa kunnioittain. Ja jos on köyhyyttä, niin sittenkin palvelemme Jumalaa ja kunnioitamme Jumalaa ja elämme niissä resursseissa, mitkä meillä on. Mutta tässä tämä rikas mies eli ilossa loisteliaasti. Ei ajatellut tuon puolesta. Mutta kun tätä kappaletta kun lukee, niin kyllä hän tiesi, mitä olisi pitänyt tehdä, koska hän sanoi, että hänellä on 5 veljeä, että sinne isän kotiin pitäisi lähettää sinne joku tuomaan sanomaan. Ja että ehkä nekin tekisivät parannuksen. Hänkin olisi voinut tehdä parannuksen, mutta hänelle sanoi, että heillä on Mooses ja profeetat ja kuulkoot niitä. Ei isä Abraham, jos joku kuolleista menisi heidän tykönsä, niin silloin he tekisivät parannuksen. Mutta ei Abraham siihen sanoi, että ei ne tee sen takia, jos joku kuolleista. Heillä on Mooses ja profeetat, kuulkoot niitä. Ja onhan Raamatussa, kun Jeesus herätti Lasaruksen kuolleista,
niin ei kerrota, että sinulla olisi isompaa herätystä tullut, vaan se herätti jopa nämä papit ja nämä vastavoimat, että Lasaroskin pitää tappaa, koska hänen kauttaan monet suuremmat joukot uskovat Jeesukseen ja uskovat tuon puoleiseen, että näin se on. Ja sitten minä ajattelin, että olikohan näin, että tämä rikas mies oli myös edes auttanut näitä veljiä myös siinä jumalattomuudessa, kun hän heräsi siellä sitten myöhäänkin synnin tuntoon, että niille pitäisi tuoda evankeliumi. Ja Raamattuhan sanoi, että mitä kyllät sitä niität, että pelkäskö rikas mies, että jos hänen veljensä tulevat sinne, niin hänen tuskat vielä siitä kovenevat, koska Raamattu sanoo, mitä kyllät sitä niität, että sinne jopa tuonellaan tulisi enempi hänelle kipua ja tuskaa, niin hän ei olisi halunnut, että ne veljekset sinne tulevat. Mutta se on liian myöhäistä, se herääminen siellä. Nyt on pelastuksen päivä. Nyt Jumala kutsuu. Tämä päivä on pelastuksen ilta. Sinua kutsutaan tänään, tässä ja nyt. Nyt on aika tehdä parannusta. Nyt on aika ottaa vastaan evankeliumi. Ja ajatelkaa, tämä rikas mies, hän näki, hän muisti, hän tunsi. Kaikki nämä aistit hänellä oli siellä Tuonelassa. Ei ne minnekään hävinneet, kun hän sinne meni. Että näin se on. Näin se on, jos ihminen ei ole saanut syntejä anteeksi, niin se rauhattomuus jatkuu siellä. Ja entinen elämä varmaan kulkee silmien edessä, miten minä elin. Ja voi, kun vielä olisi yksi mahdollisuus, niin kyllä minä parannuksen tekisin. Siellä on itkua, siellä on valitusta, siellä on voivotusta. Kun olen lukenut joitain kirjoja, ketkä ovat siellä käyneet ja sitten Jumala armossaan tuonut takaisin, niin siellä on huutoa, siellä on tuskaa. Jos täällä maan päällä koet kipua ja tuskaa, se on vielä leikkiä sen verrattuna, mitä siellä Tuonelassa on. Ja sinne en toivoisi, että kukaan meistä sinne menisi. Et sinä, et minä, eikä kukaan meidän ystävistä eikä kuulijoista. Sillä se on sellainen paikka, jossa ilot on loppuneet ja suru ja murhe on alkanut. Niin kuin tässä luvussa kerrotaan hyvin konkreettisesti tämä. Mutta me olemme armon ajassa. Me vastaamme tästä ajasta, mitä me eletään. Tämä on meille armoa. Jumala on antanut meidän ymmärtää. Ja me suomalaisina emme voi sanoa, että en tiennyt. Meillä on Raamatut. Meillä on julistettu evankeliumia jo nuoruudessa, ainakin rippikoulussa moni on käynyt, vaikka tietysti siinä iässä ei moni vielä ehkä niin syvällisesti ajattelekaan, mutta kuitenkin sielläkin puhutaan ja muistutetaan näistä asioista, että Jumala armahtakoon meitä, armahtakoon meitä suomalaisia, armahtakoon siellä, missä nyt soditaan, että sielläkin moni kääntyisi Jeesuksen puoleen, ottaisi pelastuksen vastaan, ottaisi armon kutsun. Ja niin Jumala tulee ilmestymään, Jumala tulee antamaan sinulle rauhan sinun sisimpääsi, kun sinä tosissas käännyt hänen puoleensa. Hän kutsuu, hän vetää. Hän rakastaa sinua. Hän haluaa, että sinäkin olisit siellä hänen kanssaan siellä taivaan ihanuudessa. Hän odottaa oikein sinua. Etkö lapseni jo lähtisi kulkemaan tätä tietä? Etkö valitsisi jo elämän tien, sen kuoleman tien rinnalla? Jeesus rakastaa. Jeesus kutsuu. Ja sen tähden älä viivyttele, älä viivyttele. Moni pettyy katkerasti, herää vasta kuollessa, niin kuin erässä laulussa sanotaan, että se on sitten myöhäistä heräämistä, mutta nyt on armon aika, nyt sinua kutsutaan. Käänny Jumalan puoleen, rakastaa vaan Isää. Herra, sinä tunnet jokaisen kuulijan, sinä tiedät jokaisen tänä iltana,
Sinä tiedät meidät uskovat, Herra. Auta meitä, että voisimme olla ilosanoman levittäjiä, kertojia, kanssamatkaajille, kehoittamassa heitä ottamaan pelastus vastaan, Herra. Auta meitä tämän päivän uskovia, Herra, että todella vielä saisimme nähdä, kuinka syntiset etsivät Jumalaa, kääntyvät Jumalan puoleen, murtuvat Jumalan kasvojen edessä, nöyrtyvät. Oi rakas taivaan Isä, me voimme vain huutaa Jeesus sinun puoleesi ja avaa meidän suumme, kun tapaamme ihmisiä, niin voisimme heitä kehoittaa, varoittaa ennen kaikkea, sillä nyt ajan kello käy ja me tiedämme, mitä on edessä. Ei tilanne parane, vaan se pahenee. Mutta Jumalan armossa voi vielä antaa rauhaa vuotta. Se on Jumalan kädessä, Jumalan kämmenellä. Mutta me tiedämme, ihmiskunta on menossa kohten tuhoaan. Ja vielä tämä maapallo eränä päivänä tuli on polttava. Mutta kiitos Jeesus, että sinun omillasi on ihana tulevaisuus odottamassa. Sinun omillasi taivas erään kerran aukeaa ja Jeesus, sinä viet meidät sinne taivaan kotiin. Kiitos ja kunnia, Herra, sinun pyhälle nimellesi. Herra, me ylistämme sinua, että sinä rakastat meitä ja haluat armahtaa ja antaa anteeksi. Vielä tässä, kuka osaa, niin tulkaa mukaan. 222 näissä. Taivas on uskoni määrä. Matkalle en tahdo jäädä. Kaukaa jo syntävät rannat. Autuaan ihanan maan. Auta, oi Herrani kallis, niin että oisin mä valmis, kun saavut pilvissä kerran kansasi pois noutamaan. Siellä ei kipua tuskaa. Yötä ei murhetta musta, karitsan kirkkaus aina, loistavi ihmeellinen. Auta, oi Herrani kallis, niin että oisin mä valmis, kun saavut pilvis. Sä kerran kansasi pois noutamaan. Suo Herra sinne mun tulla, missä on armahdetulla. Iäinen lepo ja rauha seurassa enkelien. Auta, oi Herrani kallis, niin että oisin mä valmis, kun saavut pilvissä kerran kansasi pois noutamaan. Se onkin ihana lähtö, kun Herran kanssa lähtee pilviin ja tuuliin ja tänne jää. Nämä romppeet ja kaikki, mitä meillä on. Ja sitten, jos vähän joku on varautunut tuohon komentoon, niin siihen niin on mahdollisuus tuossa punaisessa kopissa tai kupissa, niin sitten joku roposi. Eli otetaan tunne, kun 172 näistä lauluista. Yhdessä synnyin vaan.
silleen, että minä sanon jonkun sanasen ja sitten joku toinen laulu tästä lauluja Jeesuksesta. Tai jos sulla on laulu, mistä esitteli sen, missä olet tehnyt. Ja sitten Samuli, se on piti tehdä puhua. Joo. Meillä on niin monenlaisia ajatuksia joskus, että ei tiedä minkä niistä valittaisiin, mutta kun me aukaistaan telekkari, niin siellä näkyy, ei ole niinku ongelmaa tai mitä ihmiset puhuvat. Ainakin uutisten aikaa. Niin minun ei enää oikein huvitakaan hirveästi niitä uutisia katsoa, kun sille oikein paljon on hyviä uutisia. Mutta minä toivon, että tämän illan uutisissa Lopikselta olisi hyviä uutisia. Joku semmoinen ajatus, että se herättäisi meissä jälleen semmoisen pienen luottamuksen. On joku, joka välittää, on joku, joka osoittaa meidän asiat paremmin, joku, joka osoittaa johdattaa meitä ja ohjata meitä kulkemaan sitten niin kuin pitäisi kulkea. Tokihan me osattu kulkea, mutta entäs jos joskus tulee semmoinen kohta, että mitäs minä nyt teen ja mennä jo sormet ja joskus varoittaakin suuhun eikä tiedä, että mitenkä jatkaa matkaa. Ja sitä voisi sanoa, että joku sattumalta piirtää lumeen jotakin, eikö totta? Tuolla kävelylenkillä kappeita polkkoa kävellessään piirtellyt lumeen semmoisen pienen taideteoksen. Ja toinen tulee paikalle ja huomaa sen siinä. Ja Jumalan henki rupeaa jo puhumaan sen kautta. Eikö aika jännä yhteen sattuma? Ihan niin kuin vahinko. Ei se ole vahinko, kun tarkkaan suunniteltu, että taivaisä haluaa herätellä meidän sisimmässä aina sitten uusia asioita ja näkökantoja, näkökulmia asioihin. Ja niinpä siihen oli piirretty siihen hankkeen kyyhkönen. Ja sen kyyhkysen nokkaan sitten oli piirretty öljypuun lehmä. Ja samassa sitten, kun minä kattelin hetken aikaa, sitä minun harmittiin, että ei ollut kamera mukaan, minä olisin heittänyt sen seinälle. Niin rupesi taivaan isän lähettävä pyhä henki minun sydämessä puhumaan pyhästä hengestä. Ja pyhän hengen toiminnasta ja olisi ollut erittäin kiva, kun olisi ollut edes kännykkä, mihin olisi kirjoittanut ne ajatukset muistiin, mutta ehkä sitä ei kuitenkaan sitten tarvinnut kirjoittaa. Kyyhkynenhän on yleensä kuvattaan pyhäinen hengen kyyhkynen ja valakkeen, eikö totta? Ja minusta se on aika monesti semmoinen kaunis ajatus siitä kyyhkysestä. Myöhemmistä lisää kyyhkysestä. Mutta Luukkaan evankeliumi, 3. luku, 15 jae siitä luettaa, niin puhutaan Luukkaan evankeliumissa kyyhkysestä. Mutta kun kansa yhä odotti, tämän ajan kansa odottaa, eikö totta? Kaikilla on semmoinen odotus, että jos sitä tapahtuisi, voi kun loppuisi tämä kaikki ja voi kun aika muuttuisi. Ja minäkin odotin 2 vuotta, pitkää vuotta, että voi kun alkaisi päästä reissuun ja nyt se näyttää, että sunnuntaa aamuna sitten 8 korvilla siivet kantasi. Jos ei mitään muuta, kun se ei tule niin kauas lämpimään palanpalle. Mutta siihen aikaan kansa odotti. Heillä oli joku tieto, että jotakin on tapahtumassa ja he odottivat. Ja sitten kaikki ajattelee sydämessä Johanneksesta. Eikös hän itse ehkä ollut Kristus? Johannes vastaa heille kaikille sanoen, minä kastan teidät vedellä, mutta on tuleva minua väkevämpi, jonka kengän paulaakaan minä en ole kelvollinen päästämään. Hän kastaa teidät pyhällä hengellä tulella. Hänellä on viskimisen kädessään, hän puhdistaa puimatantereensa ja kokoaa nisut aittansa, mutta ruumenet hän polttaa sammumattomassa tulessa. Ja
sitten antoi myös monia muita kehoituksia. Hän julisti kansalle evankeliumia, mutta kun Herodes neljännysruhtinas sai häneltä nuhteita veljensä vaimon Herodian tähden, kaiken sen pahan tähden, mitä hän Herodes oli tehnyt, niin hän kaiken muun lisäksi teki senkin, että sulki Johanneksen vankeuteen. Mutta kun siis kaikkea kansaa kastettiin, se oli hirveät kastejonot. Ajattele ukkosaarnaa erämaassa. Se on ihan sama kuin me juntin perukkaan, että se ruvetaisi puhumaan puille. Sinne tulisi mieletön määrä ihmisiä. Koko kansa. Kuhmo kansa. Ja myöskin Jeesus oli saanut kasteen ja rukoili, niin tapahtui, että taivas aukesi. Pyhä Henki laskeutui hänen päälleen ruumiillisessa muodossa niin kuin pyyhkynen. Ja taivasta tuli ääni, sinä olet minun rakas poikani, sinun minä olen mielistynyt. Siis kyyhkysen tavoin laskeutui Jeesuksen päälle Pyhä Henki pyyhkysen muodossa. Ja sen jälkeen Jeesuksen elämä sarpeisi tapahtumaan. Henki vei hänet erämaahan ja kuljetti siellä, oli kiusauksia, oli vastuksia. Ja sieluvihollinen siteerasi Raamattu, jos sinä olet Jumalan poika, kirjoitettu hän antaa enkeleilleen käskyn sinusta. Ihan pikkusen piirun verran Raamatun tottuen vierestä, kärsi sinulle tuo verran. Minä annan sinulle kaikki kansat, kun kumarat minua. Jeesushan tiesi tänne jo hänen on. Ja sitten vielä yrittää höynnää, että toinen, että etkö kumartasi. No joo. Siis Jeesuksen ylle laskeutui kyyhkynen, kyyhkysen muodossa Pyhä Henki. Ja se oli ihan varma merkki Jeesukselle, että tie oli hänellä auki. Kyyhkynen toi merkin myöskin ympärillä oleville ihmisille, tämä on minun rakas poikani. Jos me katsottaisiin sieltä Mooseksen kirjasta, sieltä löytyy myös ensimmäinen luku. Mooseksen ensimmäinen kirja ja 8. luku. Vedenpaisumus loppuu ja 4. eteenpäin. Niin arkki pysähtyi 7. kuukautena kuukauden 17. päivänä Araratin vuorille. Vesi väheni vähenemistään aina 10. kuukauteen asti. 10. kuukautena kuukauden ensimmäisenä päivänä tulivat vuorten huiput näkyviin. 40 päivän kuluttua Noa avasi arkin ikkunan, jonka hän oli tehnyt. Ja laski kaarineen, siis korpin, lentoon. Ja se lenteli edestakaisin, kunnes vesi maan päältä kuivui. Huomaatko, pimeys ei osannut tuoda tietoa, miten sun tulee. Sitten Mooses laski luottaan kyyhkysen, nähdäkseen oliko vesi vähentynyt maanpinnalta. Mutta kyyhkynen ei löytynyt paikkaa, missä leputtaa jalkansa, vaan palasi hänen luoksensa arkkiin, sillä koko maa oli vielä veden peitossa. Niin hän ojensi kätensä, otti sen luoksensa arkkiin. Ja hän odotti vielä toiset 7 päivää, laski taas kyyhkysen arkista. Kyyhkynen tuli hänen luoksensa ehtoopuolelle ja katsoi sen suussa. Oli tuore öljypuun lehti. Niin Noa ymmärsi, että vesi oli vähentynyt maan päältä. Mutta hän odotti vielä toiset 7 päivää, laski kyyhkysen lentoon, eikä se enää palannut hänen luoksensa. Ja sitten Noa tietää, että nyt on tie auki. Huomaatko, korppi ei tuonut viestiä Noalle. Minä kun luvin sitten ja siellä pajakan rannalla kävellessä ruunasi ajatukset, niin minä ajattelin, että niin, Noa kysyy 3 kertaa Pyhältä Hengeltä, Jumalan Hengeltä, onko mulla tie auki. Ensimmäisen kerran sanoi, että top tykkännä, nyt ei ole aika. Näin me usein uskovatte. Jumala, sallitko minun? Ja sitten me ollaan jo menossa. Tai sitten me yritettiin kysyä korpilta, joka on haaskalintu. Mutta Noa kysyy 3 kertaa. Ja koskaan ei tämä kyyhkynen suuttunut. Se vähän kävi mutkan ja tuli takaisin. Ei ole vielä otollinen aika.
Meijänin kannattaa joskus kysyä useammasti kuin yhdesti. Jos ei kerta heitolla vastausta tule, kysytään toisen kerran. Miten sinä oot isämiä tuossa mennä? Ja me tunnetaan sydämessä semmoinen pieni hento ääni, joka sitten, tai tunne, jonka Jumalan henki vaikuttaa, että ei vielä, nyt ei ole otollinen aika tuolle asialle. Ootan vielä vähän. Ja minusta tämä on semmoinen hieno kuva. Kuva Jumalan hengen toimista, niin kuin toiminnasta. Niin, Noa ei lähtenyt arkista ennen kuin sai satavarman vastauksen. Nyt on tie auki. Odota. Se on usein meille vaikea oppia. Varmaan Noa he rukkoili ja rukkoili. Ja hänelle lopulta tuli vastaus. Nyt on aika. Noa kokkeli korppia. Ja kuinka usein me ensin toimimme just samalla tavalla. Me ensin kopastetaan korppia, onnistusko, omia konsteja, onnistusko, rahapaltta, onnistusko, minä olen hyvä uskovainen, onnistusko, ei. Kun me saadaan asia sydämelle, niin me yleensä aletaan saavuta. Sitten ihmetellään, miksi tämä ei toimi. No oli kyyhkynen toi voitelun merkin öljypuule. Nyt kohta tie on auki. Ja sitten kun oli voitelumerkki tullut, niin hetken perästä näytettiin, tässä on tiistä käyttö. Jeesuksella oli sama. Hän meni Jumalan tahdon tien ja otti kasteen Johannekselta, vaikka jäpösteltiin sitä vastaan, että hei, minä en halua. Niin Jeesus meni ja otti kasteen ja se baptizoo tarkoittaa kastaa upottamalla. Se pantti kokonaan hukko sinne ja se nousi vedestä. Sitten Jumalan henki laskeutui kyyhkysen muodossa. Ja siitä hetkestä, kun kuului ääni, tämä on minun rakas poikani. Ympärillä olevat ihmiset, Jeesus tiesi, nyt on hetki. Ja hän lähti kulkemaan ja henki vei hänet erämaan. Ja silloin kaikki menee, kun rasvattu, kun tie on valmistettu. Mutta kysyin, että tuolta sitten, no mistä Johannes sitten tiesi oman hommansa, eihän hänestä kerrota. Mutta Johannessa täytettiin jo pyhällä hengellä äidin kohtuun. Kun Jeesus pienenä sikiönä oli siellä äidin kohdussa ja meni Elisabetin tarinaan, niin Elisabetti kuuli sen ja se pikkuinen lapsi kuuli siellä äidin kohdussa, niin hypähtää kohdussa. Ajattelen Jumala ihmeellistä hommaa. Miltä sinusta äiti tuntuisi, kun sulla olisi ollut samanlainen tilanne kuulut pomppuun? Jes! Jeesus on tuolla pienenä sikiönä äidin kohdassa. Mutta meille ei koskaan ilman pyhää henkeä, ei koskaan ilman voitelua. Jeesuskaan ei toiminut niin. Jeesus ei toiminut ilman pyhää henkeä. Niin lainausmerkki, se ilmaistaa voitelua öljynpuulehteä, koska sieltä kuuluu minun rakas poikani. Noa kokkeli ensin korpilla, jos se toimisi, mutta entäs jos korppi olisi tuonut viestin, haaskalintu? Se ei olisi mitenkään ollut loogista, eihän totta. Minä jäin kuule syvästi miettimään, enkä löytänyt tuolle korpille vastausta, mikä se voisi olla. Mutta sulle löytyy ajatus, niin joskus tulee ja jaa se. Entä jos korppi olisi laskeutunut Jeesuksen ylle kastehetkessä? Korppi, joka nokkii ja reppi. Sanalasku 37, sanotaan nokkii slimkikästä. Eihän se ollenkaan olisi tuntunut siltä, että Jeesuksen ylle laskeutui tuo Jumalan rauhahenki, rakkauden, voiman, raittiuden henki. Mutta uskotan sen, että näin Jumalan pyhä henki varmistaa myös meidän tiemme. Jos me maltetaan odottaa, maltetaan kulkea, kuljetaan rukoillen ja odotetaan, että milloin tulee voiteluöljy. Milloin on oikea aika, milloin meille vastataan, että nyt on se hetki. Ja Jumalan henki ei näkyy sitten kyllästä aikaisin, myöhän kysyttää. Siihen aikaan, kun Jeesus eleli ja Israelin kanssa eli,
Israelin maassa niin on ollut, ja liekö nykyjäänkin vielä, on useita lajeja. Tavallinen laji on kalliokyyhkönen. Se pessii sillä korkealla kalliovuorin kallioilla ja kallioiden keskellä. Ja sitä kuulemma Genesaretin järven ja Jordanin ja Kuolleenmeren rannalla. Ja tästä sitten on tämä meidän pulu palonväylänä. Sitten tämä metsäkyyhkynen, mistä Raamattu puhuu, niin se on tunturikyyhky. Ja ne, se on semmoinen muuttolintu, joka saapuu sitten Israelin säännöllisesti huhtikuun alussa. Eli 1.4. kieppeillä rupeaa pikkuhiljaa tulemaan. Ja Jumalan kanssa Israelia verrattaa joissakin yhteyksissä metsäkyyhkyseen ja sen vihollisia petoihin. Eli nyt me ymmärretään, että korppi on petolintu, se on haaskalintu. Ja sitten jokainen, joka vihaa tätä kyyhkyä, niin kuuluisi tavallaan petolintujen. Aijaa takkaa, että nyt minä syön sinun, minä vien sinun munat, minä vien sinun kasvusi. Kyyhkyset nimittäin on kuitenkin tunnettuja lentonopeudesta ja vikkelyydestään. Ja muun muassa psalmi 55 ja 7 sanoo, minä sanon, olisipa minulla siivet kuin kyyhkysellä. Niin minä lentäisin pois ja pääsisin pakoon. Psalmin kirjoittaja kahteli, että ihan korppi tullut ja yrittää tavoitella kyyhkystä pikkusen höyhen, että kerkeetpä lähtee kunnolla, niin kyyhkynen vaan karkaa paikalta. Jumalan henki meissä toimii ihan samalla tavalla. Se on varjeleva ja ohjaava. Ja sitten jatkaa tämä psalmi. Katso, minä pakenisin kauas, yöpyisin erämaassa. Minä rienteisin pakopaikkaani rajun ilman tai myrskyn alta, jos minä olisin niin kuin kyyhkyni. Sitten toinen kyyhkysen tuntomerkki on kujertelu. Oletko sinä kuullut? Ja aina kun tuolla joskus näkyy oikein rakastuneita paria, niin se on pääkallellaan pitää katsoa. Minä aina joskus, että eikö olekin? Kyyhkynen on semmoinen rakastuneen tuntomerkki. Ja miltä sinusta tuntuisi, jos korppi olisikin se pyhän hengen vertauskuva? Eihän se tuntuisi miltä. Sitä saisi varrolta eläkä mokisi sinne. Eli pyhä henki on myöskin rakkauden henki. Vanha testamentillisena aikana oli hyvin tavallista pitää kyyhkys siihen kyyhkyslakassa. Kuinka moni tiesi, mikä on kyyhkyslakka? Yksi käsi nousi. Elikkä ne on ollut semmoisia, missä säilytet pientä näitä kyyhkyssiä. Semmoinen vähän häkintytapainen juttu. Vanhan testamentin profeetta käyttää tätä kuvaa kertoessaan ajasta, jolloin Sionin lapset tulevat kaikilta maailman ääriltä Jerusalemiin, kun niitä korpitaan ja takkaan. Ymmärrä. Keitä ovat nuo, jotka lentävät niin kuin pilvet, niin kuin kyyhkyset lakkoihinsa? Eli Jesaja 68. Eikös tässäkin tämän katastrofin aikana, mitä läpi käydään, niin ole nämä kyyhkyset lentänyt kotimaahansa sankoin joukoin. Ja korppi lentää perässä ja yrittää nokkia silmät päästä ja tuota. Josefus kertoo, että kyyhkyslakkoja on ollut paljon kanavien varsilla Herodes suuren palatsin lähessä ja Jerusalemissa. Kyyhkynen mainittaa Raamatun kaikista linnuista ensimmäisen kerran. Siellä Noan kertomuksen äsken luettiin. Ja kyyhkys sitten myöhemmin on esiintynyt muun muassa, kun Jumala teki liiton Abrahamin kanssa. 1 Mooses 15.9. Ja sitten kyyhkynen oli ainoa synti uhriksi ja polttouhriksi kädet palautettu. Ja nimenomaan se oli sitten köyhien uhrieläin, kyyhkynen. Semmoista, joille mihinkään muu varraa oli, niin ne sitten metsäkyyhkysen jostakin sai ja uhrasivat sen. Eli Jumalan kirjoissa se on loppujen lopuksi tosi arvokas eläin. Vaikka se on täällä kainnut ja monessa korkeudessa, niin
ei kovin arvostettu se kesykyyhky. Mooseksen lain mukaan kyyhkynen oli siis puhdas lintu. Mutta sitten Jeesuksen aikaan, muistat kun uhripyykyssiä myöttiin siellä Jerusalemin pyhäkössä, niin miksikä Jeesus osoitti sen toiminnan? Hän osoitti sen toiminnan isän huoneen häpäisemiseksi. Että Jumalan hengen vertauskuva uhrieläin olikin kauppatavara. Meilläkään ei nimittäin ole luppaa kauppailla uhria. Evankeliumin sanoma on meille kaikille ilmainen ja ilman ehtoja. Ja Jumalan henki, kun tulee meihin, me muututtaa toisiksi mieheksi tai naisiksi. Sekin on ilman ehtoja. Ja jos me tehdään siitä kauppatavaraa, niin se on niin kuin kyyhkyskauppaa temppelissä Jeesuksen aikana. Uudessa testamentissa kyyhkynen on pyhän hengen vertauskuva. Ja kun ajatellaan, että se oli uhrieläin, niin se oli tavallaan sitä, niin kuin paljon nykypäivänä on, että ties sitä taikka tietää tämä, niin sitten sinä pääset taivaaseen. Ja sinun pitää olla semmoinen ja tämmöinen, että sitten Jumalan henki tulee sinun. Ja sitten kun rahaa kirstuun kilahtaa, niin sielu taivaasta ei pilahtaa. Minä ajattelin, että tämä on vähän niin kuin tämmöistä kauppaa ollut Jeesuksen aikanakin. Kun tuo pyhä henki laskeutui Jeesuksen ylle kyyhkysen muotoisena, niin myöskin siellä alussa, kun maailma luottiin, ensimmäinen Mooseksen kirja 1:2-11 niissä jakkeissa, niin Raamattu sanoi, että Jumalan henki liikkui vetten päällä. Oliko se sitten kyyhkysen muodossa tai oliko se isossa muodossa, sitä en tiedä. Mutta samalla tavalla vedestä nousemisen jälkeen niin Jeesus ei kyllä laskeutu. Kyyhkynen on lisäksi lempeyden kuva. Se on yksinkertaisuuden kuva, viattomuuden, puhtauden, rakkauden, puolustuskyvyttömyyden vertauskuva. Kun sitä Jeesusta ei verrattaa, niin hän oli tämmöinen hyvin vaatimaton ihmisen kaltainen. Ei hän myyskennellyt eikä kaupitellut Jumalan sanaa, vaan julisti omasta vapaasta tahostaan ja kävi myöskin uhriksi meidän puolesta. Kyyhkynen on, niin kuin sanon jo aikaisemmin, että myöskin rakkauden vertauskuva ja korkeaveisusta ainakin löytyy tämmöinen ajatus 2:14. Kyyhkyseni, joka piilet kallion koloissa, vuoren pengermillä, anna minun nähdä kasvosi, anna minun kuulla äänesi, sillä suloinen on sinun äänesi ja ihanat ovat sinun kasvosi. Eikös niin ole tuo pyhä henki, joka tuopi meille Jumalan rakkauden tullessa? Joka tuovi sen, myöskin sen voiteluun tullessaan. Ilman sitä ei nimittäin meillä ole voitelua. Se on aika kuivaa, kuivia nämä seuraavana tilaisuudet, jos ei ole minkäännäköistä voitelua. Ne on aika kuivia. Mutta se, mitä me tarvitaan kaikista eniten ymmärtää, on se, että Jeesus kuitenkin oli uhri, eikä kauppaeläin. Jeesus oli Jumalan poikana. Hän uhri ja sovittiin. Hän oli myöskin uhrilammas, niin kuin karitsa, joka teuraksi viien. Sitä varten, että jokainen, joka uskoo häneen, saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Me voidaan lukea niin kuin vanhan testamentillisessa ajassa kyyhkysen uhraaminen. Ihmiset usko siihen, kun Jumala oli sanonut, että sen uhrin kautta ihminen saa syntinsä anteeksi. Me saadaan myöskin uskoa, että tuo pyhä henki, Jumalan henki, kertoo ja todistaa, antaa meille sen uskon varmuuden. Usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut. Meidän sisimmässä kohta Herra sanoi, että jes. Niin se oli yksinkertaista. Enpä minä pystynyt mitään tekemäänkään. Jeesuksen ei tarvinnut tulla kaatamaan niitä
meidän markkinapatsaalta sydämessä, minä olen vähän parempi ihminen. Minä olen vähän hyvempi ihminen. Minä en ole niin kuin nuo. Tai minä olen vähän niin kuin onnistuneempi. Kun kukka ei ole niin onnistunut, kuin olisi pitänyt. Siksi me emme myyskentele Jumalan sanaa, eihän. Vaan pidetään esillä sitä, että jos joku haluaa, niin tätä kärsii koetella. Että Jeesus, jos sinä olet olemassa, ilmaise minulle itsesi. Jos sinä olet olemassa, niin pelasta minut. Tie minulle, mitä haluat. Minä nimittäin joskus rukkoilin aina, norttihampaasta. Jeesus, jos sanot niin kova jälki, kun tässä raketatissa sanottaa, niin saat sinä minut pelastaa. En minä edes yrittänyt rätistellä. Mutta jotenkin se Jumalan henki rupesi vetämään. Ja sitten kun Jeesus tuli, minä ymmärsin, että tässä se on. Minusta ei tullut kristillismielistä, uskonnollista ihmistä. Vaan minusta tuli ihminen, jossa Jumala vaikuttaa uskoon. Eikö ole aika suuri ero? Ja jos minä sanon tähän aamen laulettaan laulu, oliko toinen laulu joka tottena? 177 ja sitten Samuli saapi tulla johdattelemaan loppuun. Ja jos sinulla on rukkousaiheita, niin voit nakata sitten yksityisviestin. Jos ruuttuun pistät, että muistetaan sitä ja sitä, niin minä ainakin muistan sitten sinua aina siellä iltasella ennen kuin suljen silmäni ja aamulla kun herään, niin aika monta teistä on muistanut.
79 senttiä saarnamiestä. Joo, tämä on pääpuhe, niin kuin Markku lupasi, eli minun ihan omasta päästä. Ja toivottavasti ei ihan omasta päästä kuitenkaan, vaan jonkun paremman ajatuksia ja uskon, että jotakin parempaa on luvassa kuin tämä minun ihan omia, pelkkiä omia. Tämä on kyllä nyt niin pahasti tuossa, että en mennä nähdä tuota. Mä laittaa tuonne sivuille. Elikkä tuossa niin pari viikkoa sairastellut tuota loronaa ja tuota joutanut mietiskelemään asioita ja välillä tuntunut, että se on tietynlainen rangaistus, että pitää sairastua ihan tämmöiseen joutavaan, mutta ei se nyt tietenkään ihan sitäkään ole. Ja armoahan se on sekin, että on aikaa miettiä asioita, kun on pakko vähän pysähtyä. Mutta semmoinen sana sitten, kun istuu tuossa penkissä ja miettii, että kun sitä on niin tyhjä koliseva tynnyri välillä ja tuntuu, että ei ole minkään puhujaksi tai sanojaksi, että onko sitä sen arvollinen tavallaan puhumaan niin isoista asioista kuin Jumalasta ja Jumalan valtakunnasta ja vielä toisilla neuvomaan, että miten sitä pitäisi uskossa olla ja elää ja sillä tavalla, mutta kuitenkin se on Jumalan säätämä virka sekin, että jonkun pitää puhua ja jonkun pitää sitten olla siellä kuuntelemassa. Ja siellähän teitä näkyy olevan. Ja sitten jokainen saa tykönänsä päättää, mitä ottaa ja mitä jättää. Ja näin se Jumala on tämän aivotellut ja hän voi huonoa ihmistä käyttää. Koska hän itse on hyvä ja täydellinen ja armollinen ja voi huonoa käyttää. Mutta tosiaankin se sana, mikä pyöri tuolla sitten penkissä, kun tuntui tänne koliseen niin tynnyri, niin että kristiusko on radikaali. Mitä se sitten tarkoittaa ja miksi se sana pyöri mielessä, en tiedä vielä oikein itsekään, mutta tosiasissahan se näin on, että jos me vähän vertaillaan esimerkiksi islamin uskoon, buddhalaisuuteen, hindulaisuuteen, ne on ehkä niitä suurimpia uskontokuntia kristiuskon lisäksi, niin kristinusko on erittäin radikaali. Ja minkä takia on se, että hindulaisuus perustuu pelkoon, henkien pelkoon ja niiden palvomiseen ja niille uhrien tuomiseen. Kiitos. Vähän lorisen vaan loronan jälkeen tarvitsee. Elikkä niiden pitää monta kertaa päivässä, oli köyhä tai rikas, niin vie ulos sinne rappusten eteen niitä uhreja, että pahat henget ei kiusaisi niitä. Islamin usko ei perustu mihinkään muuhun kuin siihen, että loppujen lopuksi ei tiedä, että pääseekö sinne paratiisiin vai ei. Että jos on oikein onnekas, niin pääsee. Ja tämmöinen käsitys mulla on, että ei mitään varmuutta ole. Buddhalaisuuteen mä oon hirveästi perehtynytkään, mutta minusta tuntuu, että se lihava kultainen patsas niin on niille jonkunlainen jumala. Eikä se kyllä minun mielestä näe, eikä osaa puhua, eikä kuunnella. Mut mitä on kristiusko? Elävä jumala, joka on ihmisille luvannut, että jos uskot Jeesukseen, niin saat ikuisesti elää, maksamatta mitään, tekemättä mitään muuta sen lisäksi. Pelkästään vastaanotat ja uskot sen, niin saat kaiken, mitä tarvitset. Ja se on ehkä se vaikeus asia. Nämä muut uskonnot yrittää tehdä kaikkensa, että ne
saisi miellytettyä joko Jumalaa tai milloin mitäkin. Et siinä mielessä tämä on aika radikaali tämä usko, minkä Jumala tosin itse on lahjoittanut ihmisille, että ihminen ei oikein voikaan muuta kuin nöyrtyä vastaanottamaan sen, mitä Jumala on valmistanut ja tehnyt. Ja sitten se vielä lisäksi, että kristinusko ei perustu mihinkään patsaaseen, jokapäiväisten jatkuvien uhrien antamiseen. Se ei perustu mihinkään paikkaan menemiseen tai jostakin paikasta kotiin tulemiseen, ramppaamiseen tai mihinkään muuhun tämmöiseen ihmisen tekemiseen tai toimintaan. Vaan oikeastaan se perustuu siihen, että tämä on nyt pääpuhe, niin että mitä sinunkin päässä on. Se perustuu siihen, mitä sinun sisällä on. Se ei perustu siihen, että minkälainen on sinun ulkoinen jumalanpalvelusalttarisi, minkälainen on sinun kirkkosi, missä sinä käyt, tai se seurakunta, missä sinä käyt, tai minkälaisia ne muut ihmiset on, vaan se perustuu siihen, mitä sinun sisälläsi on. Ja loppujen lopuksi se, että löytääkö Jumala sinun ajatuksistasi uskon Jeesukseen, niin ratkaisee sen, mistä Markku puhui tuossa alussa, että taikka itse asiassa Eeva se taisi olla, joka puhui siitä, että mikä on meidän kohtalo. Ja siitä me päästään siihen, että kun Luukkaan evankeliumissa ja Markuksen evankeliumissa puhutaan kalliolle rakentamisesta, niin se, mitä sinun pään sisällä on tänä iltana tällä hetkellä, onko siellä kallio vai hiekka, minkä päälle sinä elämäsi rakennat, ratkaisee sinun iankaikkisuuskohtalon. Se on kahdenlaista maaperää. Ei ole kallion ja hiekan välimaastoa, vaan on joko kallio tai hiekka. Sinä tänä päivänä rakennat jommalle kummalle. Ja jos sinun pääsi sisäpuolella on kallio, jolle sinä rakennat, niin se sinun rakentama rakennus, eli sinä itse loppujen lopuksi, jota sinä rakennat siihen kalliolle ja sinä kalliolla olet, niin se ei ikinä sorsu. Jos sinä tänä päivänä olet rakentamassa hiekan päällä itseäsi, koska kaikki se, mitä sinä teet ja ajattelet, on sitä rakentamista. Niin siinäkin mielessä se on aika radikaalia. Mä kohta luen sen raamatun kohan, missä sitä kalliolle rakentamista puhutaan, mutta minä palaan tuohon Markun aiheeseen, kun en olisi tästä mitään puhunut, jos Markku olisi sanonut, että jos sinulla on jotakin ajatuksia tuo esille, kun hän näin lupasi, niin pakko puhua siitäkin pikkusen, kun aikaisemmin olen vähän jo hämmentänyt sitä ajatusta, että niin kuin Markkukin sanoi, että siinä oli 3 niitä tapahtumia. Oli se korpin lähettäminen ja 2 kertaa sen kyykyn lähettäminen, eli 3 niistä tulee. 2 kertaa oli se valkoinen lintu. Minä uskon, että se oli valkoinen. Ja sitten 1 kerran oli se mustan linnun lähettäminen. Ja aikaisemminkin olen tuonut tämän ajatuksen esille, että Jumalan pelastussuunnitelma on 3-vaiheinen. Niin kuin ihmisessäkin on ruumis, sielu ja henki. Ja Jumala itse on Isä, Poika ja Pyhä Henki. Ja Raamattu on mielenkiintoinen kokonaisuus alusta loppuun asti. Alussa puhutaan paratiisista ja syntiinlankeemuksesta. Eli tuli tietynlainen vesiperä. Ja toinen vertaus tälle vaiheelle on Egypti. Synnissä eläminen, niin sitten on erämaavaellus. Ja sitten on luvattu maa. Tietyllä tavalla niin kuin tiivistettynä Israelin vaellus Egypti, erämaa ja luvattu maa. Eli 3 vaihetta. Ja eikö se ole näin, että se ensimmäinen oli niistä se huonoin? Orjuus. Sitä voisi ajatella, että samalla tavalla kuin ihminen, jos elää sen korpin eli synnin vallassa, niin se elää synnin orjuudessa. Ja ihmisen elämä on silloin mustaa, niin kuin se lintukin. No sitten, jos ihminen lähtee sieltä orjuudesta liikkeelle,
niin se pääsee sinne erämaahan ja se on se vaihe minun mielestä, mistä oikeastaan jo vuosia, 10 vuotta takaperin ensimmäisen ajatuksen sain ja en tiedä, saatte itse päättää, että onko yhdelle kaverille sanoa, että tämmöisen sain, niin sanoa, että älä hypöitä, että ei tule mistään kotoa. Mutta teille minä tuskallan sen esittää, kun te ette ilikiä minua tästä poiskaan aiemmin. Niin ajatelkaapa sitä erämaan vaellusta. Voitaisiko me ajatella sitä, että Pyhä Henki johdatte niitä siellä jo siellä erämaassa. Mutta Pyhä Henki ei erämaan vaiheen aikana jäänyt Israelin kansalaisten sydämeen asumaan, niin kuin se jää siellä luvatussa maassa. Vaan Pyhä Henki oli heidän päällään. Ja sekin on mielenkiintoista, että siellä paratiisissa, jossa oli lankemus tapahtunut, niin isä keskusteli Aadamin ja Eevan kanssa. Eli isä oli, joka edustaa meille rangaistusta tänä päivänä, koska isä on se, joka, jolla on tuomiovalta ja määräysvalta. Ja erämaassa sanotaan, että se oli kaulio, joka seurasi heitä Kristus. Ja viimeisessä vaiheessa niin Jeesus sanoi, että hän lähettää Pyhän Henkensä, eli Pyhä Henki on täällä. Et Isän, Pojan ja Pyhän Hengen kautta on tultu tähän pisteeseen, tähän Pyhän Hengen viimeiseen aikakauteen, niin kuin sanotaan, että me elämme nyt viimeistä aikaa. Eli kolmatta aikaa. Ja tosiaankin niin tässä niitä varmaan jo ymmärrät, että mitä ajan takkaa. Eli Noa edustaa Issää, joka lähetti tietyllä tavalla korpin. Noa edustaa sitä Issää, joka lähetti kyykkysen, joka toi takaisin sen, oliko se öljypulleen. Ja Noa edustaa Isää, joka lähetti meidän sydämen Pyhän Hengen tässä viimeisessä vaiheessa. Ja nyt jonkun sielussa kalskahti, kun minä sanoin, että isä lähetti korpin. Mutta eikös isä luonut meidät? Me voidaan tavallaan samaistaa itsemme siinä vaiheessa, kun me ollaan huomattu, että me ollaan tehty väärin isän tahtoa vastaan. Niin me löydetään se korppi meidän omasta sydämestä. Eli lihasta. Eikös me ihmiset olla ruumis, sielu ja henki? Ja se meidän ruumis edustaa sitä korppia, sielu edustaa sitä, että Jumala voi meidän sielusta löytää se öljypulle, jos me ollaan Pyhän Hengen tuolla niin, että Pyhä Henki asuu meissä. Ja jos Pyhä Henki ei asu meissä, niin Jumala ei myöskään sitä öljypulleja löyä meidän sielusta. Eli meidän ajatusmaailma on silloin korpin puolella, jos Pyhä Henki ei ole tullut asumaan meidän sisimpään. Ja silloin tilanne ei ole win-win-tilanne, voittotilanne, vaan silloin me ollaan häviöllä. Koska Jumalalla täytyy olla meissä sekä sielu että se salaisin paikka. Eli 2-1. Ja silloin kun tilanne on meidän elämässä 2-1, 2 kertaa Pyhä Henki vastaan, 1 kertaa korppi, niin silloin me ollaan voiton puolella. Koska me ollaan Jumalan puolella ja Jumala on meissä se, joka on voittanut synnin, kuoleman ja perkeleen vallan. Mutta mäpä tähän väliin luen sen, vaikka... Oho, ei, nyt meni TikTokki. Ottakaapa tunti, niin minä etin sen. No, suljetaanpa kaikki välillä. Vieläkin meni väärin. Tuolla. Elikkäs tässä se on. Tämä taitaa olla, onkohan tämä Matteuksen evankeliumi 6. luvusta. Eikö tämä taitaa olla Luukkaan evankeliumin 6. luku 45 ja
Hyvä ihminen tuo sydämensä hyvän runsaudesta esiin hyvää. Tässä tulee vähän niin kuin mieleen se öljypuun leivä. Ja paha tuo pahastansa esiin pahaa, sillä sydämen kyllyydestä suu puhuu. Miksi huudatte Herra, Herra, ettekä tee mitä minä sanon? Jokainen, joka tulee minun tyköni ja kuulee minun sanani ja tekee niiden mukaan. No, mitäs nyt? Kaikenlaista. Ei. Moi. Ootappa, minä olen pitämässä puhetta, niin minä soitan sinulle hetken päästä. Okei. Niin. Jokainen, joka tulee minun tyköni, kuulee minun sanani ja tekee niiden mukaan, osoitan teille, kenen kaltainen hän on. Hän on miehen kaltainen, joka huonetta rakentaessa kaivoi syvään, laski perustuksen kalliolle, kun tuli tulva, syöksähti virta sitä huonetta vastaan, mutta ei voinut sitä horjuttaa, sillä se oli hyvästi rakennettu. Jokainen, joka kuulee eikä tee, se on miehen kaltainen, joka perustusta panematta rakensi huoneensa maan pinnalle, eli hiekalle, ja virta syöksähti sitä vastaan, niin heti se sortui, ja sen huoneen kukistuminen oli suuri. Tässä kiinnittää huomiota se, että tässä on tosiaankin kaksi erilaista maapohjaa. On joko kallio tai hiekka. Ja se, mikä on merkille pantava, niin samanlainen virta tulvahti molempia vastaan. Elikkä virta tulvahti sitä ihmistä vastaan, joka rakensi kallion päällä, Kristuskalliolle. Ja virta tulvahti myöskin sitä toista vastaan. Toinen sortu ja toinen ei sortu. Ja toinen evankeliumi sanoo sen pikkusen eri tavalla, mutta tämä pääsanoma on niin kuin sama. Ja minä mietin tuossa, että mikä voisi olla semmoinen asia, jos me Kristuskallion päälle rakennetaan omaa elämää, mikä saisi meidät horjumaan. Ja loppujen lopuksi tämä on hyvä testi sinulle ja minulle. Sinä tiedät loppupeleissä sen, että kummalle sinä rakennat siinä vaiheessa, kun se virta tulee sinua vastaan. Tulee se onnettomuus, tulee se tulva, tulee se raju ilma, tulee se huono päivä, tulee ne sairaudet ja kuolemat ja menetykset ja tuskat ja ahdistukset. Raamattu sanoo, että mikä voi meidät erottaa Kristuksesta, tuskako vai ahdistusko vai vaino, vaiko miekka, vaiko nälkä, vaiko mikä? Mikään ei voi meitä erottaa Kristuksesta tässä maailmassa. Ei ole sellaista ahdistusta, ei ole sellaista tuskaa, ei ole sellaista miekkaa, sellaista nälän, sodan tai kärsimyksen voimaa, joka voisi erottaa meidät, jos me rakennamme Kristuksen kallion päälle. Niin kuin siellä erämaassa Moosekselle sanoi jo Jumala, että kun jo Mooses halusi nähdä Jumala, niin se sanoi, että no, astu tuohon kalliolle minun läheisyyteeni, niin minä kuljen sinun ohitse. Siinä on esimakua tavallaan siitä öljylehvävaiheesta erämaassa olemisesta, että Jumala sanoi Moosekselle, että astu tuohon kalliolle. Ja kun se kallio seurasi niitä israelilaisia sillä muutenkin, siinä oli silmät siinä kalliossa, kun, tai se vuori, joka kahteli niin niitä siellä alhaalla Vaaksossa. Mooses seisoi kallion päällä. Minä en usko, että se on sattuma. Että Jumalan sanassa Mooseksen, mikäs kirjassa nyt oli 33. luku ja 12. jään muistaakseni, jos haluat katsoa sen paikan, niin että Jumala kehotti Moosesta seisomaan kallion päälle hänen läheisyydessään. Eli kun me kalliolle rakennetaan tänä päivänä tässä viimeisessä vaiheessa, jossa Jumala pyhän henkensä lähetti, eikä se tullut enää takaisin, vaan jäi meihin asumaan. Niin me seisomme kallion päällä, me rakennamme Jumalan varaan meidän elämää hänen läheisyydessä. Ja silloin, jos meidän elämään tulee tuskaa, kuolemaa, menetystä, sairautta, koettelemusta, työttömyyttä, nälkää, sotaa, ahdistusta, niin mikään ei voi horjuttaa meitä. Mutta se loppujen lopuksi on lohdullista, ainakin minun mielestä, että silloin kun tuntuu, että nyt on epäonnistunut aika pahasti ja nyt on tehnyt väärin, tuntuu omassa tunnossa väärältä ja
Ja että no en minä nyt onnistunut, minä luulin olevani supersankari, mutta en minä ollutkaan. Niin tuota, ajattelepa mitä Jumala on luvannut. Jos se perusta on oikea, niin rakensipa hän mistä tahansa. Niin, pelastus on varma. Toisaalta, jos meidän perusta on hiekka, eli kun tulva tulee ja edeltä mainitut ahdistukset, se rakennus sortuu ja se meidän päässä oleva asia, pääasia ei ollutkaan semmoinen, että se kestää, niin me ollaan rakennettu väärälle perustukselle ja niin. Miten se nyt sanoisi? Eli saatteko te tästä ajatuksesta kiinni yhtä? Rankkasade lankesi tässä toisessa kuvauksessa. Virrat tulvivat, tuulet puhalsivat, syöksyivät sitä huonetta vastaan, mutta se ei sortunut, sillä se oli kalliolle perustettu. Ja joka huoneensa hiekalle rakensi, rankkasadet lankesi, virrat tulivat, tuulet puhalsivat, samat koettelemukset. Syöksähtivät sitä huonetta vastaan ja se sortui. Ja sen sortuminen oli suuri. Eli sen ihmisen elämä, joka rakentaa päässänsä perustuksensa jonnekin muualle kuin Kristukseen, niin se sortuu. Sanotaan nyt vaikka esimerkiksi niin, että jos meidän elämään tulee syntiä, lankemuksia ja silloin vihollinen korppi tulee ja sanoo, että peli on menetetty. Minä nokin sinut riekaleiksi, antaa mennä. Niin silloin se perustus ei ollut oikea. Mutta jos me palataan siihen perustukseen ja kairataan syvempään se perustukseen ne kiilat, vielä syvemmälle, niin seuraavalla kerralla vaikka tulisi minkälainen ukkoskuuru, niin ne kiilot pitää siellä. Mutta siinä hiekkamaassa ne ei pidä. Eli meidän täytyy ajatusmaailma virittää semmoisiin kantimiin, että tuli meidän elämässä tulevaisuudessa mitä tahansa, niin se ei sorru. Eli usko ei sorru. Ja se uskon kohde on oikea, koska se ei ole minun usko, vaan minun uskoni kohde. Se on kallio. Että jos me ollaan syntiä tehty ja me kadutaan niin Raamatun mukaan, niin me saadaan anteeksi. Ja se perustus kestää, vaikka me ei oltaisikaan oikein hyvin rakennettu. Vaikka me ollaan minkälaisista akannoista sitä välillä sitä elämää yritetty rakentaa, niin perustus ratkaisee. No sitten pari pikku asiaa vielä, mitä oli mielessä, niin oikeastaan ihan eri asian kysymysmerkillä. Millainen on toimiva seurakunta? Oli mielessä. Tästä sanon muutamalla sanalla. Eli tänä päivänä ei ole, kaikki seurakunnat ei ole toimivia. Ja yksi syy, minkä takia Jumalan seurakunta ei välttämättä toimi, on se, että seurakunnassa on joustamattomuutta. Ja semmoista kiveen kovuutta. Elikkä jos ovesta tulee sisään uusi ihminen, niin ensin mitataan ja sitten katsotaan ja sitten otetaan leveys ja pituus ja sitten mietitään, että otetaanko vai jätetäänkö, hyväksytäänkö vai annetaanko, pannaanko se kuuluisa kengänkuva takapuolella ja sanotaan, että et sinä tänne tähän joukkoon oikein taida kuulua. Ja kuitenkin me huhuillaan herätyksen perään ja sitten kun tulee se outo ihminen istumaan sinne penkkiin, niin kukka ei ole tuntelinjankaan. Tämähän se on se tilanne. Kukka ei uskalla mennä edes tervehtimään. Mikä se tuokin on pakki? Ei tämä mikään syytös ole, eikä sillä tavalla, mutta loppujen lopuksi niin meidän pitäisi alkaa venymään sillä lailla niin, että niin kuin se Pietarin kalaverkko veni, kun se kalojen saalis oli niin suuri, niin kuvatkoon se sitä, että miten meidän pitäisi venyä omassa ajattelumallissamme niin, että kaikki olisi tervetulleita.
kaiken näköiset ja kaiken kokoiset. Ja sitten, että meidän seurakunnassa tai täälläkään ei olisi mitään sellaista asiaa, taikka tyyliä, taikka tapaa, taikka perinnäissääntöä, taikka traditiota, joka jonkun ihmisen ajaa ulos. Ihan tulevaa herätystä varten tässä niin kuin ajattelen sanoa tätä, että me hyväksyttäisiin erilaisia ihmisiä. Ja tuli tuossa ihan mieleen, että jossakin yrityksissä tai kaupoissa tai liikkeissä on palautelaatikko. Laita tänne palautetta, jos et ollut tyytyväinen. Eikö se olisi aika hyvä? Jos joku ihminen ei, ja kun kukaan ei ilkiä tulla sanomaan, että kylläpä sinä puhuit ihan mitä sattuu. Niin voisi nimettömänä vaikka kirjoittaa, että sinä puhuit huonosti, että minä en tykännyt siitä puhua seuraavalla kerralla eri asioita. Laittaa sen paperille, niin sehän on helpottaa oloa paljon. Sinne kun tippauttaa, niin sehän on jo mielestä pois, eikä sitä muista sen jälkeen koko asiaa. Sitten on kaikki hyvin, kun on saanut pois. Tämmönen hurja ajatus tuli mieleen. En ole nähnyt seurakunnissa palautelaatikko. Markulle idea. Semmoinen vihreä postilaatikko. Palaute. Jos musiikki oli liian kovalla, niin kirjoita siihen, että oli hirveän kovalla musiikki, korvaa oikein sattuu. Ja jos et meinannut kuulla sitä, että mitä se laulu, oli niin hiljaisella, että kuulolaitetta koko ajan piti ruuata isommalle, eikä meinannut kuulla. Kirjoitat siihen, että oli niin hiljaisella, että pankkaa nyt hyvän aika isommalle sitä volyymiä nyt. Kun ei mitään kuule. Mutta viimeisenä yksittäisenä ajatuksena tuli tämmöinen, että varaudu tulemaan, eli puhun nyt kaikki asiat tässä oksena ulos, mitä on täällä, kun tämä piti olla pääpuhe, ja tämä minun päässä kerran on, niin silloinhan se on pääpuhe. Eli varaudut tulevaan. Tuossa lokakuussa niin tuli semmoinen ajatus, että jollakin tuolla pitää alkaa varautumaan. Ei ollut minkäänlaisia käsityksiä vielä siitä, mitä maailmassa tulee tapahtumaan. Ja Jumala vahvisti sillä tavalla, että yhden profetian kuuli tuolta internetin maailmasta, ja kun oli 2-3 vuotta sitten ollut mielessä, että jotakin tässä tulee tapahtumaan ja pitäisi varautua jollakin tavalla, eikä ollut inhimillisesti mitenkään mahdollisuutta varautua mitenkään. Oli vähän sellainen ahdistuskin, että mitä tässä nyt sitten pitäisi tehdä. Että kun sydämessä on sellainen tunne, että jotenkin pitäisi varautua tulevaisuuteen, mutta ei oikein mahdollisuutta. No sitten oli sellainen pieni mahdollisuuskin ja vähän oli ylimääräistä rahaa ja varallisuutta, niin minä ostin muutaman makaronipussin ylimääräisen, ja viikko vai kaksikohan siinä meni, kun ensimmäisen kerran oli uutisissa semmoinen pikkuinen uutinen jostakin tämmöisestä, niin kuin, oliko se sähkön kallistumista, energian hintojen noususta vai mistä se oli. Alkoi tulla tämmöisiä pieniä viitteitä. Kukkaven päästä oli tullut muutamia semmoisia uutisia. No nyt loppu me tiedetäänkin, ja ei olla vielä lopussakaan eikä puolessa välissäkään, mutta nyt me jo tiedetään se, että voi tulla valtava katastrofi. Eikä kukaan tiedä, että missä ollaan vuoden päästä. Tai puolen vuoden päästä. Ja sen takia mä ihan lämmöllä ja ystävyydellä haluan sanoa, että vaikka eräs henkilö sanoo, että kyllä se Jumala sitten huolen pitää, niin minä sanon, että no, sitten jos on yksi paketti sitä makaronia, kun on varautunut oikein lujasti, niin siinä tulee, saattaisi mulla tulla uskon puute, että jos olisi vaikka 30 syömämiestä pöydän ympärillä haarukat ja lusikat käsissä, ja sulla on se yksi makaronipaketti. Kyllä minä tiedän, että Jumala voi tehdä sitä 30 makaronipakettia, mutta jätätkö sinä sen varaan, jos Jumala on kehottanut sinua selvästi, että osta 30 makaronipakettia, että kaikille riittää. Jos sinulla on niin suuri usko, että sinä sen pystyt muuttamaan 30, niin sinä voit sen jättää sen varmaan. Mutta entä jos seuraavana päivänä on ne samat 30 siinä haarukka ja lusikka pystyssä, ja se edellisenä päivänä on syöty se makkara tai makaronipaketti. Mitä sitten tehdä, kun tyhjästä pitää alkaa tekemään? Ja sen verran sanon vielä, että Raamatussa on yksi esimerkki tämmöisestä keräilytaloudesta, ja se on Joosef Egyptissä. Hän keräsi 7 vuotta. Joka päivä. Se ei varmaan kauas miljoonasta kilosta heittänyt
taikka 2 taikka 10 miljoonasta kilosta, mitä se niin valtaviin viljaorastojen keräsi viljaa. 7 vuoden ajan. Ja jos ei olisi sitä tehnyt, niin montakohan ihmistä olisi kuollut. Minä en tiedä, ne olisi vissiin kuollut kaikki. Että ei tämä Raamatulle ihan vieras ja tuntematon ajatus ole, että varaudutaan semmoisiin aikoihin, jolloin saattaa nälkä tulla. Ja jos ei se nälkä tule, jos vaikka ruoka on, mutta entä jos se hinta on 3-kertainen tai 4-kertainen, niin kenen varat sitten riittää siihen? Että tämmöiset oli nyt minun pääpuheen ja pääni ajatukset tähän iltaan. Ja kiitetään Jeesusta siitä, että heillä tuolla kahvi porisee edelleen pannussa ja on pullaa ja on kaikkea hyvää. Ja me ollaan saatu elää pitkä rauha-aika täällä Suomessa. Ja kiitetään Herra siitä, että meillä edelleen on mahdollisuus mennä kauppaan ja ostaa ruokaa. Me kiitetään Herra terveydestä. Me kiitetään Herra Isä siitä, että sinä kallion olet antanut jalkojemme alle, joka ei horju, ja me saamme rakentaa armosta sen päälle. Ja sinä olet armoa armon päälle antanut meidän elämänsä, armo on aina suurempi kuin synnin valta. Ja sinä olet niin laskenut sen loppuun saakka. Herra, auta meitä kaikissa näissä elämämme asioissa ja varjele, ettei ne virrat, jotka tulevat kaikkien elämään ja tuulet, sais täällä olevien sielua horjuttaa. Jeesuksen nimessä. Ja toivelaulu ja kahville. Kaksattokuuskymmentä. Se on aika luja nappaus. Elikkä lauluja Jeesuksesta 260. Täällä on voiton, mutta luo
taivas on minun toivoni maan. Kiitos, että sä pojassasi taivaan aukaisit armossasi. Tähän me aletaan hiljennellä tätä iltahetkeä ja jos sulla tosiaan on rukkousaihetta, niin voit nakata vaikka yksityisviestejä. Jos on semmoinen rukkousaihe, mitä et halua oikein julkituudetta, mutta kuitenkin, että sinun muistuttaa, niin Facebookin kahtelijat sitten kuitenkin. Aina rukkoilla sun puolesta ja pistää sinne tykkään merkin, kun on sun puolesta siunattu. Niin voipi silläkin on vähän vähemmän henkilökohtaisemmin viestin panna, ettei kukka ymmärrä tai epäisä ymmärtää. Lauantaina vielä, tai tulevana lauantaina on myöskin sitten sana ja rukkoksi, että tullaan siihen suuriin joukkoon.